ensimmäistä kertaa miesten MM-kisoja, niin onhan se nyt kova juttu. Itteensä ei siinä vaiheessa mitenkään kuvitellut siihen samaan sarjaan maailman kovimpien jätkien kanssa kamppailemaan tasapäisesti. Sekään lähtö ei ollut mikään maailman paras, kun Jere muun muassa tuli samoilla silmillä siihen tuohon hallin eteen, sen pikkubussiin ja monen päivän putki päälle. Ei siitä siinä taisi puhalella sen päivän pari ja kisat kun alkoi, niin mies oli taas tikissä ja tuli tulosta. Että kyllä niin oli uskomaton, että Jere pystyi vetämään sitä kaksoiselämää niin kuin se veti.